Olemme täällä Savonlinnan teatterin myyjäisissä. Tämä järjestetään nyt ensimmäisen kerran. Mistä lähti idea tähän? Idea lähti ehkä tuolta tekniikan puolelta. Täällä oli tarvetta vähän varastoja tyhjennellä ja sitten tytöt tuossa päätti, että he pitääkin täällä pienen myyjäisen. Sitten me näyttelijähystyksellä lähdettiin mukaan kanssa tähän, sitten, että pidetäänpäs mekin oma pöytä. Sitten täällä on myöskin teatterikerholla löytyy oma pöytä. Näin on sitten näppärästi pääsee vähän omistakin romppeista eroon. Sitten on tuotu tähän vähän sitten omista varastoista tavaraa myyntiä. Ja toivotaan, että ihmiset nyt tulee sitten sankon joukoon käymään täällä. Mutta jatkossa ei kuitenkaan näytellä alasti, että tämä oli vaan niin kuin siis ylijäämää. Kyllä ylijäämää nimenomaan, että ei housut pois. Musikaali ei ole nyt tulossa uudestaan. Onko täällä jotakin semmoisia kuuluisia pukuja, vaatteita, jotka on ollut vanhoja esimerkiksi? Jaa, kyllä täällä varmaan on. En ole itse tutkinut vielä noita, mutta veikkaisin, että kyllä siellä varmaan muutama tuttu rytky löytyy, että mitä on ehkä ollut tässä lähivuosinakin sitten tuolla lavalla käytössä. Eli asiakas voisi, ostaja voisi ihan leikkiä olevansa jossakin kuuluisessakin näytelmässä? kyllä varmasti, etteikö sieltä jotain asukokonaisuuksia sitten löydy. Minkälaista hintaluokkaa ovat vaatteet täällä? Täällä on aika sopivaa hintaluokkaa, että 5-10 €, että tästä näistä rekeistä löytyy varmaan jokaiselle sopiva hintasta, että ei ole hinnalla pilattu. Ja jotakin muutakin oli myytävänä pukujen lisäksi? Kyllä, löytyy vähän rekvisiittaa ja sen sellaista tavaraa ja kirjoja löytyy ja kaikkea mitä tuolta nyt sitten poistetaan. Että itse asiassa en ole vielä tutustunut tarkemmin tähän tarjontaan, pitää käydä pyörähtää. Tuossa on vapaa päivää viettelemässä tässä itse, niin huomenna on sitten vastuullisena myyjänä varmaan sitten. Ja niin tässä pitikin mainostaa vielä huomenna, meillä löytyy sitten myöskin muotinäytös täällä kello 17, että tänne sitten toivottavasti tulee paljon ihmisiä vähän katselemaan, niin esitellään vähän sitten kamppeita, mitä tältä rekeistä löytyy, niin sitten ihan ihmisten päällä, niin ehkä saa helpommin kuvan siitä, että minkälaisia kamppeita sitten on. Oletko itse mukana muotinäytöksessä? Kyllä olen. Hyvä, kiitos paljon sinulle.